Sä oot nyt valmistautumassa työnhakutilanteeseen tai johonkin muuhun esiintymistilaisuuteen. Ja jotta sun ajatus virtaa ja jotta olo on rento, niin on tärkeää se, että keho on lämmin. Se on lämmitelty ja se on avoin. Ja se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi nyt sännätä maratonille tai tehdä jotakin ultimaattisia urheilusuorituksia, vaan semmoinen kevyt kävelylenkki raittiissa ulkoilmassa, sekin on jo hyvä asia. Eli sä voit siellä ulkona ollessa, sä voit ajatella sitä tulevaa työhaastattelutilannetta, tai sitten sä voit antaa vaan ajatuksen lentää. Eli kokemus opettaa senkin, että kumpi on sulle parempi keino. Se, että sä keskityt tiukasti siihen asiaan, vai se, että sä jätät itsesi rauhaan sen asian kanssa. Jos on niin, että keho tuntuu vähän jäykältä, tai lihaksia vähän jumittaa, niin kannattaa ehdottomasti vähän venytellä ja tehdä joku semmoinen lämmittävä harjoite. Yksi hyvä ja tosi lempeä, mitä mä itse teen, on tämmöinen nivelien pyöritysharjoite. Eli homma menee sillä tavalla, että käydään kaikki kehon nivelet läpi kevyesti pyöritellen. Mä näytän teille vähän mallia. Eli voi aloittaa ranteista. Pyöritellään ranteita molempiin suuntiin. Eli tätä voi tehdä semmoisen minuutin pari esimerkiksi. Sitten pyöritellään kyynärpäitä. Molempiin suuntiin niitäkin. Voi vaikka puoli minuuttia pyörittää tuohon suuntaan ja puoli minuuttia tuohon suuntaan. Ja toisella kädellä sama. Jos on multitaskääjä, niin voi pyörittää molempia yhtä aikaa ja vaikka eri suuntiin. Sitten voi mennä olkapäihin, pyörittää olkapäitä ensin taakse. Ja sitten eteen. Ja sitten voi myös pyörittää koko kättä. Ja tätä tehdä myös minuutti pari. Sitten voi myös pyörittää päätä. Tässä kannattaa olla varovainen, että tehdä vaikka tätä etukautta vaan. Voi mennä myös takakautta, jos on tarpeeksi varovainen. Ja tätä myös molempiin suuntiin. Sitten lantio, pikkusen polvista löysiä. Ja pyöritetään lantiota. Ja sitä myös molempiin suuntiin. Ja lantiota voi pyörittää myös tekemällä kasia, jos haluaa. Se on vähän tehokkaampaa. No niin, hyvin naksuu. Ja sitten polvet. Voi ottaa polville, laittaa kädet, tehdä tämmöisen skimpaajan lämmittelyn. Eli pyörittää ensin toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Ja sitten vielä nilkat. Näin. Eli nyt koko keho on jollakin lailla huomioitu. Tästä tulee semmoinen hyvä kokonainen olo. Näin. Sitten jos on semmoinen olo, monesti jännittyneenä tai ehkä ahdistuneenakin voi olla semmoinen olo, että tietää, että keho on tässä. Mutta jotenkin se ajatus menee siellä sun täällä. Eli mieli ja keho ei kohtaa. Se saattaa myös ilmentyä sillä tavalla, että on semmoinen olo, että on itsensä ulkopuolella. Niin silloin voi tehdä semmoisen maadoittumisharjoitteen, missä käydään ajatuksella läpi kaikki kehon ääriviivat. Voidaan aloittaa tuolta oikean jalan pikkuvarpaasta ja kiertää ääriviivat ja palata sinne oikeaan pikkuvarpaaseen. Eli homma menee sillä tavalla, että mene mieluiten selälle makaamaan. Jos se ei onnistu, niin voit istua tuolilla, sulkea silmäs ja kiinnittää huomio sinne oikean pikkuvarpaan kärkeen. Nyt se huomio on siellä. Sitten sä voit ajatuksella ruveta käymään niitä kehon ääriviivoja sillä tavalla, että sä sanot ääneen, missä kohtaa sä oot menossa. Eli nyt mä lähden kulkemaan oikean pikkuvarpaan kärjestä ja mä kuljen oikean jalkapöydän ulkoreunaa pitkin kohti kantapäätä. Kantapäästä mä nousen nilkkaa pitkin oikean säären ulkosyrjää pitkin polveen ja polvesta oikean reiden ulkosyrjää pitkin kohti lantiota. Lantiolta mä kuljen kohti vyötäröä, vyötäröstä kohti kainaloa. Kainalosta mä laskeudun käsivarren sisäsyrjää pitkin kyynärpäähän
ja kyynärvartta alas kohti peukaloa. Mä kierrän peukalon, etusormen, keskisormen, nimettömän ja pikkurillin. Ja näin edespäin. Ja sillä käydään kaikki nämä paikat läpi. Ihan rauhallisesti. Tämä kannattaa tehdä aika rauhallisesti tämä harjoite. Sä voit itse tietenkin määritellä, mikä on sulle sopiva rytmi. Mutta tämä auttaa sitä kehoa ja mieltä tekemään parempaa yhteistyötä.